Moi kaikille ja nyt se nyt taas Jokerit hävis, pelasivat tuolla taas Kasastanista ja eilen tuossa sunnuntaina oli myös peli ja se hävittiin, mutta nyt sitten järjestys toinen, tosin tämän Jokereiden kotiottelu, eli pelasivat kyllä valkoisissa paidoissa, että tähän kuvakoostetta tuohon nyt sitten, että tämän pelistä, miten peli eteni. Peli on erittäin intensiivistä ja tämmöistä nopeaa temposta. Ei hidasta ollenkaan, että pelillisesti erittäin hyvä peli ollut, että joo, ei sen enempää, mutta näet se pelin itse siihen peliin mennään nyt siihen otteluraportti. Pars iski ylivoimalla. Maanantai-ilta Kasastani se päättyi samaan lopputulokseen kuin sunnuntai-illan ottelu. Vaikka Jokerit oli kamppailussa jälleen hyvin mukana, Aspars lähti ratkaisijan kamppailujoukkueensa eduksi. Niin ratkaisivat kamppailun joukkueen eduksi ylivoimalla. Jokerit aloitti pelin ensin erinomaisesti ja otti avauserässä johdon, kun Eli Tolvanen viimeisteli mainiosti Viktor Löövin syötöstä lukemiksi 1-0. Osuma oli hyökkäijälle kauden viides ja antoi helsinkiläiselle lentävän lähdön kamppailuun. Jokerit oli hallitsevampi osapuoli kaukolossa ottelun ensimmäisen puoliskon ajan, vaikka jäähyt sekoittivat peliä ja jo tässä vaiheessa maaliraudat eivät olleet tällä kertaa punakeltaisten puolella, sillä niin Alex Brandt, Henri Ikonen kuin Jornand joutuivat seuraamaan, kuinka heidän laukauksensakin mahtivat tolpista takaisin peliin. Idän ykkösjoukkue AK Pars tuli ylivoimalla tasoihin toisen erän puolivälissä ja ratkaisi ottelun lopullisesti kolmannessa erässä jälleen ylivoimalla. Tommi Kivistö ja Marko Anttila peräkkäiset jäähyt antoivat viherpaidolle kahden miehen ylivoiman, jonka aikana syntyi 2-1 ja heti perään 3-1 maali. Viimeinen niitti tuli tyhjiin. Eilen oli tosi kova peli, johon emme olleet alussa valmiita, mutta tänään olimme tosi ylpeä olen joukkueesta. Olimme tasakentällisessä todella hyviä, mutta vaikea on voittaa peliä, kun on koko ajan alivoimalla. Päävalmentaja Lauri Marjamäki pureskeli. Aivan varmasti, että niin kuin jos on koko ajan sillä jäähyboksissa, niin se ei tuota niitä tuloksia sitten semmoisia, mitä vaadittaisiin. Jäähyminuutit menivät maanantain pelissä 2:20. 14. Jokerit ensin mainittuna, eli se 20. Mutta kenttätapahtumia ne eivät heijastaneet. Jokerit on miltei jokaisessa pelaamassaan ottelussa pelannut vastustajaa enemmän hyökkäyksalueella, mutta istuu useammiten tästä huolimatta enemmän jäähyllä
koko viiden ottelun vieraskiertue toi joukkueelle tililleen 5 pistettä. Pelejä jatketaan ensi viikon maanantaina vieraskaukolossa, kun vastustajan Vitjat Podolskik. Joo, ei tässä on vielä 2 peliä sitten ensi viikon 21. ja 22. ja sitten on 26. päivä. Onko se 26. päivä? Jokerit tulee kotiin pelaamaan, että silloin varmasti toivotaan, että onnistuisi pelaaminen sitten siellä kotona yleisön kanssa. Mutta seuraava video on tässä, tuon audiokin on nyt sitten saatu kuntoon ja näin, mutta moi.